Tervetuloa tähän vuoteen 2021! Turha sanoa, että ennen oli kaikki paremmin, koska täällähän on lunta ja kaikkea. Sitä paitsi ennen ei, tai ainakaan 160 vuoteen ennen ei, Amerikassa ollut vallankumouksia, toisin kuin tänä vuonna, erikoista menoa. Sitä sopii tietenkin pohtia, että voisiko tällainen sattua Suomessa. Olemme kovin kerkeitä sanomaan, että ei voisi, mutta eipä siitä ole kuin karvan alle 100 vuotta, kun tuossa parin korttelin päässä ammuttiin sisäministeri Heikki Ritavuori. No entä voisivatko mielenosoittajat päästä eduskuntataloon? No tietenkin on nähty näitä itkiä naisia sun muita mielenosoituksia, joissa sinne on menty ihan luvan kanssa ja sitten aloitettu se mielenosoitus siellä sisällä. Mutta entä voisivatko ulkopuolelta tulevat mielenosoittajat päästä eduskuntataloon? No, Suomessa tämä on tehty aika helpoksi, sillä joulukuussa 1999 mielenosoittajat raahasivat tuohon eduskuntatalon portaille kuolleen sian ruhon. Sen jälkeen pudistelivat pölyt olkapäiltään ja marssivat eduskuntaan suoraan paraatiovesta sisään, koska he olivat tietenkin keskustan kansanedustajia. No, on täällä kummoisiakin nähty. Heinäkuun 5. päivä vuonna 1932 kansanedustajaa, Eino Pekkala ja Jalmari Rötkö, haettiin väkivalloin suoraan perustuslakivaliokunnan istunnosta ja uilutettiin Lapualle. Pari vuotta myöhemmin presidentti Svinhufvud lopetti Mäntsälän kapinan menemällä radioon ja käskemällä kapinoitsijoiden painua kotiin. Noin kauniisti sanottuna presidentti Trumpilla Yhdysvalloissa on ollut tapahtumiin ainakin aluksi hieman toisenlainen lähestymiskulma. Ai että ennen oli kaikki paremmin, no enpä nyt tiedä. Viime vuonna oli korona ja nyt on sentään tänä vuonna koronan lisäksi sentään myös koronarokote. Voi olla, että rokotukset ovat lähteneet käyntiin vähän hitaasti ja voi olla, että Euroopan unioni on ollut hitaasti liikkeellä ostopuuhissa, mutta voishan tämän tietysti hoitaa niinkin, että lähetetään jokaiselle kansalaiselle rokoteseteliä. Kukin saa sitten parhaansa mukaan sillä neuvotella lääketehtaiden kanssa, että ottaa sen rokotuksen sieltä, mistä onnistuu saamaan. No, ei ehkä kuitenkaan ihan näin. Yksi asia helposti unohtuu. Koronalukuja kun lasketaan, niin sanotaan, että tartuntoja on 38 000, mutta siinä unohtuu se, että parantuneita on tämän päivän laskujen mukaan noin 31 000. Ja se, kuulkaas, tarkoittaa sitä, että kun rokotettuja on ehkä nyt kasassa noin 10 000, niin aktiivisesti koronaa sairastaa ehkä 6-7 000 kansalaista. Ja tämä suhdeluku toivon mukaan muuttuu koko ajan rokotusten puolelle. Yleisradio julkisti uuden kannatuskyselyn ja siinä ei kovin kummoisia muutoksia puolueiden välisissä kannatusluvuissa ollut. Mutta yksi asia kiinnitti huomiota ja se on se, että tasan 4 vuotta sitten juuri tässä kohdassa Yleisradio vaihtoi kysymyksen ja sen sijaan, että olisi kysytty, että ketä äänestäjistä, jos eduskuntavaalit olisivat nyt, niin 4 vuotta sitten kysymykseksi vaihdettiin, ketä äänestäisitte, jos kuntavaalit olisivat nyt. No, tutkimuksen tekijä saa tietenkin kysyä aivan mitä huvittaa, mutta olisi tietysti mukava kuulla, että miksi tällä kertaa kysymystä ei vaihdettu 4 vuoden takaisin tapaan, vaan miksi Yleisradio edelleen kysyy, että jos eduskuntavaalit olisivat nyt. Odottaako Yleisradio, että eduskuntavaalit olisivat kohta puoliin tulossa? No, ei muuta kuin kohti uusia piikityksiä.
pysykää turvassa ja God bless America.